Tämä on kohti uutisia lähetys. Tänään meillä on kaksi mielenkiintoista vierasta. Ensimmäinen heistä on juontaja Lola Vallinkoski ja toinen on arkkipiispa Jukka Paarma. Lola juontaa tällä hetkellä häiden valmistelusta kertovaa Tosi-TV-ohjelmaa. Monet tosin taitavat muistaa hänet paremmin tyttönimeltään. Tämän vuoden Miss Suomi valitaan lähipäivinä tuttuun tapaan suorassa TV-lähetyksessä. Miltä kisa osallistujista ja sen jälkeinen elämä, erityisesti voittajasta, tuntuu, siitä tietää jotain Lola Vallinkoski. Hän on Miss Suomi vuosimallia 96 ja pärjäsi samana vuonna myös kansainvälisessä Miss Universum-kilpailussa. Ansioidensa seurauksena hän oli tovin aikaa Suomessa yksi median eniten seuraamia henkilöitä. Tapasimme Lolan hänen kotikaupungissaan Turussa ja kyselimme hänen kuulumisiaan. Sinä olit monia vuosia mallia missimaailmassa. Millaisia muistoja nuo ajat ovat jättäneet sinne? Malli- ja missiajat, aika värikästä aikaa tavallaan, koska hirveästi tapasi uusia ihmisiä, niin kuin tapaa tietenkin nyttenkin, mutta se oli semmoista aika epävarmaa ehkä nuoren ihmisen aikaa ja hirveästi tuli ohjeita joka suunnasta ja pääsi tutustumaan siihen mallimaailmaan ja näin. Teki tosi kovin töitä ja näki tosi paljon kaiken näköisiä tapauksia ja kohtaloita ja asioita. Et se on kyllä ollut tosi värikästä aikaa ja siitä on hyviä ja huonoja muistoja. Onko se niin kova maailma kuin ulkoapäin joskus saattaa näyttää? Totta kai se on kova maailma, mutta mä luulen, että aika monikin ala ja ura on kuitenkin, kaikki on tavallaan kovia. Se on vaan se, että millä tavalla se ehkä näyttäytyy. Et totta kai se on niin pinnallinen ala, että ehkä semmoinen pinnallinen kolhinta on tosi monelle sitten taas vähän kovempaa kuin se, että sanotaan vaan, että sä et tee jotain duunia hyvin. Että jos aletaan ruotia sun ulkonäköä, niin tosi moni ottaa sen paljon paljon henkkohtaisemmin, mikä toisaalta saa ihmettelee taas, miksi on lähtenyt kyseiselle alalle. Mutta kyse ehkä sinänsä se on pinnallisesti kova, mutta ei se sisäisesti välttämättä sitten, että samanlainen kuin muutkin. No siinä asetetaan siinä maailmassa nuoren naisen ulkonäölle paljon paineita. Aiheuttaako se jonkinlaisia psyykkisiä paineita sitten nuorille naisille? Totta kai se aiheuttaa varmaan niin kuin suurimmalle osalle kaikille. Kaikille ehkä semmoisille NS-tervejärkisille, jotka ymmärtää, että ei välttämättä voi olla 40 kilosia, ellei alla tekee jotain todella outoa. Että niin kuin normaali ihminen ei välttämättä aina sovellu siihen muottiin ja jotta pääsisi siihen muottiin, niin voi olla, että joutuu tekemään tosi radikaalejakin asioita. Mutta sitten on onneksi niitä luonnonlahjakkuuksia, jotka on valmiiksi oikein kokoisia ja näköisiä ja niille se elämä on todella helppoa ja luotu niille. Että kyllähän sen ihminen huomaa, että mihin elämä ja ammatti oikeasti sopii.